Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajille. Nyt katsellaan sitten vähän näitä ministerisalkkua, niiden painoarvoja ja niiden sitten mahdollista merkitystä, että mille puolueelle niitä on tullut. Kokoomukselle tuli siis 8 salkkua, eli kokoomus saa ulkoministerin salkun. Ulkoministeri on tietysti aika tärkeä nykyisessä tilanteessa. Sosiaaliturvaministerin sinänsä. Sekin on aika haastava, tärkeä virka, kun ajatellaan, että nyt ollaan juuri näitä toimintoja muuttamassa ja tehostamassa, niin sekin on hyvin tärkeä paikka. Puolustusministeri, tiedämme tässä tilanteessa puolustusministeri, mielenkiintoista kuka hän on. Työministeri, sekin on tärkeä asia, tämä työministeriö. Sitten kunta- ja alueministeri, kulttuuri- ja tiedeministeri. Sekä ilmasto- ja ympäristöministerin salkut, eli kutakuinkin, sanotaanko, arvattavasti kokoomus saa noita salkkuja, ettei ainakaan voi olla ihan tyytymätön siihen. Perussuomalaiset sitten aika mielenkiintoista saavat valtiovarainministerin salkun, joka on tietysti pääministerin jälkeen varmasti kaikkein tärkein salkku. Sillä on todella suuri merkitys, kukaan. Kenellä tuo valtiovarainministeriön salkku on, ja näin. Sitten ulkomaankauppa- ja kehitysministeri, tietysti niin näillä ulkomaankauppa-asioilla on myöskin oma painoarvonsa. Mutta sitten tärkeä sisäministeri. Rupesiko lopultakin nämä Suomen sisäiset asiat saada normaaliin järjestykseen, varmasti saadaankin. Kyllähän nimenomaan perussuomalaisilla on sisäministeriksi varmaan todella hyviä ehdokkaita. Sitten sosiaali- ja terveysministeri. Aika tavallaan yllättävä, mutta toisaalta ei yllättävä. Se on aika tärkeä paikka. Elinkeinoministeri. Sitten oikeusministeri. No, rupeiskohan Suomessa nyt asiat lopultakin olemaan jossain järkevässä suhteissa, koska meillä on ollut tässä oikeuslaitoksessa ja näissä prosesseissa todella outoutta ja tämmöistä radikaalisuutta, joka ei varmaan palvele kenenkään etua. Ja sitten liikenne- ja viestintäministerin salkut. No justiinsa tämä liikenneministeriö, niin siellä on puhe näistä sanotaan polttoaineista ja muista, että kyllä valtiovarainministeriökin on siinä. Eli nyt varmasti autonomistajat on tyytyväisiä. Siis ylipäänsä ensimmäisiä reaktioita monilla, jotka eivät ole sitoutuneet johonkin pelkkään vihervasemmistoon, on ollut hyvin tyytyväisiä näihin ehdotuksiin ja koko tähän rakenteeseen ja tähän salkkupolitiikkaankin on arveltu, että niissä ihan oikeasti nyt tapahtuu semmoista positiivista kehitystä. Sitten RKP saa opetusministerin. Valitettavasti se on kyllä ikävä. Ikävä asia. Se ei varmaan ole omiaan nyt näitä koulujen ongelmia ratkaisemaan. Että siellä pääasiaksi tulee ruotsin, pakkoruotsin säilyttäminen kouluissa. Mutta toivotaan nyt, että tämä RKP:n Henriksson siihen varmaan tulee, niin kuitenkin jotain saisi aikaan. Eurooppa ja omistajaohjausministeri. Niin siinäpä on sitten, tämä on nyt arvattavissa, että se tulee RKP:lle. Ja sitten 8 vuodeksi liikunta, urheilu ja nuorisoministerin salkut. Ja sitten opetusministeri kuuluu myös pohjoismaiset asiat, että se on varmasti juuri RKP niitä halunnut. Mutta he saivat kuitenkin vain kohtuullisesti näitä ministeripestejä. Sitten kristillisdemokraatit saa ja metsätalousministerin salkun, joka on nyt hyvin tärkeä näiden hiilinielujen ja muiden asioiden ajamisesta, on sitten varmasti kyse. Ja kristillisdemokraatit onhan tarmokkaasti ilmeisesti rupeaa näitä asioita ajamaan. Ja sitten 8 vuodeksi liikunta-, urheilu- ja nuorisoministerin salku. Eli tämmöinen salkkujako tässä nyt on. Yhtä paljon ministeriä on kuin edellisessäkin hallituksessa. Ja kyllä siinä nyt on hyvät edellytykset ihan toista kuin Sipilän tai muiden
Siis kyllähän se täytyy sanoa, vaikka kuinka Orpoa haluttaisiin haukkua ja näin poispäin, niin kyllä se ilmeisesti on niin, että ne pohjapaperit ja koko homma on valmisteltu todella huolellisesti. Ja näiden niin sanottujen asiantuntijan, varmaan 900 on kuultu, niin niiden näkemyksiä on myöskin kuunneltu ja otettu huomioon.